Oikein hyvää perjantaista aamupäivää kaikille ja tervetuloa suorituskykyhankkeen viimeiseen webinaarijaksoon. Minun nimeni on Timosen Tomi ja Palopäivystyön koulutusjohtaja ja fasilitoin tätä tilaisuutta. Aiheena meillä tänään on pelastustoimen suorituskyvyn puutteet ja onnettomuuksien ennustemallit ja puhujina erityisasiantuntijat Esa Kofki, Niki Haake ja Tommi Luhtaniemi sisäministeriöstä. Mutta pidemmättä puheitta annetaan asiantuntijoille puheenvuoro. Ja oliko niin, että Tommi Luhtaniemi oli ensimmäinen, joka aloittaa? Eli ole hyvä, ota näyttö. Itse, kun Niki oli ensimmäinen, ota näyttö itsellesi. Joo. Otetaan. Tommi näyttää kalvoja sieltä heti alusta asti ja otetaan alkuun minut tähän. Ja tosiaan tämä on nyt viimeinen webinaari suorituskykyhankkeen osalta tässä vaiheessa ja tulee sillä tavalla hyvään paikkaan. Eli eilen on jätetty suorituskykyhankkeen loppuraportit ohjausryhmälle ja johtoryhmälle luettavaksi, ja aikamoinen urakka tässä on tämän viikon aikana ollut näiden loppuraporttien työstämisessä ja loppuun saattamisessa, ja sen takia nämä kaikki silmäpussit ja rykyt meidän naamuillamme. Mutta hienoa, että nyt se on tehty, ja hyvät loppuraportit on saatu työpakettien osalta aikaiseksi, ja nyt esitellään osaa niistä tuloksista, mitä tässä hankkeen aikana on saatu. Pieni katsaus ja semmoinen makustelu siihen, mitä sitten loppuraporteissa on teille esitellään. Ja tämä on tulossa ja tosiaan vielä lisää sitten siellä 14 päivän webinaarissa. Tähän vielä tosiaan ja kiitokset vielä tosiaan Palopäällystöliitolle kaikista näistä webinaareista ja mahdollisuuksista, mitä meille on annettu tätä kautta esitellä tätä hanketta. Lähdetään käymään lävitse tuota kokonaisuutta, ja meidän osaltahan tässä nopeasti käyn termistöä lävitse, eli mä esittelen nyt nimenomaan tänään suorituskyky-osiota, sitä, miten suorituskykyjä on määritetty tässä hankkeessa ja mitä tuloksia on saatu, eli nythän ollaan pitkälti suorituskykyvaatimuksia, sitä määrittelymallia toteutettu ja rakennettu tässä hankkeessa, ja viimeisten viikkojen aikana on sitten saatu myös semmoinen ensimmäinen katsaus siitä valtakunnallisesta ja pelastuslaitostasoisista suorituskyvyistä, eli minkälainen suorituskyky meillä pelastustoimessa on, ja sitä vähän päästään tänään purkkaamaan. Tuossa noita termejä, mitä ollaan yhdessä tähän määritetty ihan sillä, että jos ne ei aikaisemmin ole ollut tuttuja, niin tämmöisten termistön ympärillä tässä hankkeen osalta ollaan pyöritty. Ja tosiaan, jos mennään eteenpäin, niin meillä on suorituskyvyn määrittely ollut se iso yksi kokonaisuus tässä hankkeessa, ja nimenomaan sitä varten on tarvinnut tätä yhteistä sanastoa ja tätä ymmärrystä tästä suorituskyvystä rakentaa, mutta sitten myös tämä malli, miten sitä suorituskykyä pelastustoimessa määritetään, eli meidän täytyy tunnistaa suorituskykyvaatimukset, jotta me voidaan sitten vertailla niitä olemassa olevaan suorituskykyyn. Mutta se, miten suorituskykyvaatimukset rakennetaan, siihen on täytynyt meidän rakentaa tässä hankkeessa yhteinen määrittelymalli. Ja mennään eteenpäin. Se, minkä takia tätä kaikkea tehdään, niin on tietysti se, että meillä on tavoitteena ne yhdenmukaiset suunnitteluperusteet, eli meillä on yhdenmukainen perusta sille, miten pelastustoimen palveluita suunnitellaan ja rakennetaan sen suunnittelun pohjalta. Suorituskykyvaatimusten ja suorituskyvyn määrittely tuo meille paljon lisää laadullista arviointiperustetta. Totta kai meillä on ollut aikaisemminkin toimintavalmiusaikoja, erilaisia määrällisiä mittareita esimerkiksi onnettomuuksien ehkäisyn ja valvonnan osalta, minkälaisia määriä pitää suoritteita tulla, mutta nyt esimerkiksi niitä kumpaankin sekä pelastustoimen onnettomuuksien ehkäisyyn että
väestönsuojeluun sitten haetaan niitä laadullisia arviointimittareita. Sitten on tietysti tärkeää, että kun mennään hyvinvointialueille, niin sitten meillä on hyvinvointialueita varten niin kuin riittävät tiedolliset perustat sitten palvelutasojen määritykseen, että ne on myös entistä yhdenmukaisempia eri alueilla. Ja tietysti se, että kun me nyt mennään sitten rinnakkaisena toimijana sinne hyvinvointialueelle soten kanssa, niin meillä täytyy olla riittävät perusteet sitten myös ja kyky osoittaa se palvelu, että mihin se perustuu, miksi sitä täytyy olla, jotta meillä on myös sitten mahdollistaan se riittävä rahoitus siellä alueella. Ja yksi oleellinen asia tässä suorituskyvyn määrittelyssä on tietenkin se, että meillä on sitten myös yhtenäinen perusta sille, miten strategista ohjausta valtakunnallisesti tehdään. Meillä on jonkinlainen ymmärrys siitä, missä meidän valtakunnallisen pelastustoimen suorituskyvyn on ne heikkoudet, kipupisteet ja missä toisaalta on ne vahvuudet, jotta me pystytään sitä ohjausta tekemään sitten mahdollisimman laadukkaasti. Seuraava. Ja tässä näkyy nyt tämä suorituskyvyn määrittelymalli, mikä vaatimusten ja suorituskyvyn määrittelymalli, enkä tätä nyt kovin yksityiskohtaisesti käyttössä lävitte. Kerron vaan sen, että toimintaympäristöanalyysistähän kaikki lähtee liikkeelle, eli sieltä tulee se kaikki taustatieto, lait-strategiat ja asiakasymmärrykset ynnä muuta, mitä tässäkin hankkeessa on laajasti rakennettu sitä tietopohjaa. Sen pohjalta sitten lähdetään määrittelemään suorituskykyvaatimuksia vaikuttavuustavoitteiden kautta ja olla ymmärrys siitä, mitä vaikuttavuutta pelastustoimessa halutaan. Sitä kautta päästään tehtäviin ja vaikutuksiin, millä siihen vaikuttavuuteen päästään ja edelleen sitten tunnistetaan ne kyvykkyydet, joilla ne tehtävät vaikuttavuudet saavutetaan. Tätä työtä on tehty pitkälti tässä hankkeessa, on tunnistettu noita kyvykkyyksiä ja se on semmoinen yksi oleellinen osa. Kyvykkyydet on käytännössä sitten se, minkä pohjalta ne suorituskykyvaatimukset määräytyvät, eli kun me tiedetään ne kyvykkyydet, mitä meillä pitää olla, niin siltä pohjalta me pystytään myös sitten kuvaamaan se, mitä suorituskykyvaatimuksia meillä pelastustoimiin tulee. Ja sitten kun me ollaan edetty nyt tässä viimeisessä vaiheessa tähän nykytilan kartoitukseen, niin se tarkoittaa sitä, että näitä kyvykkyyskuvauksia, tunnistettuja kyvykkyyksiä on sitten kartoitettu ja kysytty tässä kohtaa ihan kyselytutkimuksella pelastuslaitokselle, eli toteutuuko heillä nämä kyvykkyydet ja millä tavalla toteutuu. Tästä saadaan yleiskuva siitä, että mikä on niiden kyvykkyystavoitteiden vaatimusten suhde siihen nykytilaan. Siitä perusteella voidaan sitten tunnistaa niitä kehittämistarpeita, suuntia, mihin suuntaan strategisia tavoitteita, mihin suuntaan pelastustoiminnan pitäisi kehittää. Tämä kyvykkyys on oleellinen termi ja se on meillä semmoinen suorituskyvyn osa-alue, mikä sitten rakentuu toisaalta resursseista, järjestelmistä. Eli meillä siellä yhden kyvykkyyden rakentamiseen me käytetään sitten sitä henkilöstöä, osaamista, materiaalia, toimintatapoja. Kyvykkyys on organisaation ominaisuus, eli se on nimenomaan sitä, mitä organisaatio tekee, mutta totta kai sinne vaikuttaa siihen kyvykkyyteen se, että miten esimerkiksi osaavaa henkilöstöä meillä organisaatiossa. Kyvykkyys voidaan rakentaa eri tavoin, eli samaan kyvykkyyteen voidaan päästä, otetaan vaikka korkealta pelastaminen, niin sillä voidaan päästä sillä, että meillä on nostolavaa tai sitten meillä on jonkinlaisia tikasjärjestelmiä, köysiosaamista korkealta pelastamisen henkilöstöön. Että näin niin kuin se, miten se kyvykkyys rakennetaan, niin se on sitten sen palveluntuottajan asia. Ja kyvykkyyksiä, kun me ollaan tarkasteltu, niin niitä on tunnistettu sitten seuraavassa kuvassa, tässä kuvassa juuri, mikä on näkyvillä, niin nähdään niin nämä osa-alueet, eli meillä on johtamisen, taloushallinnon, huollon ja logistiikan tämmöisiä yleisiä kyvykkyyksiä, mitkä toteutuu kaikilla pelastustoimen osa-alueilla. Eli niitä tarvitaan yhtä lähellä väestönsuojelussa, pelastustoiminnassa, onnettomuuksien ehkäisyssä, näitä yleisiä yhteisiä kyvykkyyksiä. Kyvykkyydet on sinänsä niin kuin
samanarvoisia, eli kaikki nämä kyvykkyydet, mitä tässä on, sitten pelastustoiminnan tai talous- ja hallinnon kyvykkyyksiä, niin ne on semmoisia samanlaisia, samanarvoisia palikoita, ja niistä se suorituskyky rakentuu. Tämä jaottelu on tehty lähinnä niin kuin siitä syystä, että tämä selkeyttää ja helpottaa meidän kyvykkyyksiä. Meillä on näitä kyvykkyyksiä yli 200, ja niiden seuraamista ja kokonaisuuden ymmärtämistä varten tämä jaottelu tehty. Mennään seuraavaan kuvaan. Päästään tämmöiseen kyvykkyyskokonaisuuskuvaan. Eli nämä tosiaan kyvykkyyksiä on yli 200. Niitä on iso määrä, ja ne sitten jakautuu erilaisiin. Tässä on tämän, niin kuin otsikkotasolla, minkälaisia kyvykkyyksiä meillä pelastustoimessa voi olla. Ja sitten kun meillä on tämä koko kyvykkyyksien allas, jos näin voi sanoa, eli kaikki ne kyvykkyydet, jotka pelastustoimissa tarvitaan, niin sitten kun meillä on yksittäinen tehtävä, esimerkiksi jotain vaikka ihmisen vedestä pelastaminen, niin silloin nämä kyvykkyydet, me poimitaan sieltä kyvykkyyksien kokonaisuudesta ne kyvykkyydet, mitä me siellä yksittäisellä tehtävällä tarvitaan. Ja sitten jos me otetaan toinen tehtävä, esimerkiksi onnettomuuksien ehkäisyn näkökulmasta, niin sitten taas osittain samat kyvykkyydet, mutta myös muut kyvykkyydet rakentuu siihen, ja niistä rakentuu se tehtävän suorituskyky, se kokonaisuus, millä siitä tehtävästä selvitään. Ja sitten sama pätee ihan hallinnollisiin tehtäviin, eli jos meillä on sitten aluetasopäätöksen laatiminen, niin siellä sitten löytyy niitä yleisistä kyvykkyyksistä niitä kyvykkyyksiä, joita siihen tehtävän suorittamiseen tarvitaan. Okay. Ja sitten jos mennään eteenpäin, niin purkataan vähän sitten, että mitä tämä tarkoittaa onnettomuuksien ehkäisyn suorituskyvyn ja suorituskykyjen vaatimuksien osalta. Tämä työ, mitä mä nyt esittelen, on Sini Erholtsin ja Tanja Mannilan työtä. He on ansaitulla vapaapäivällä, joten eivät nyt ole tätä itse esittelemässä, mutta siellä 14. päivän webinaarissa sitten taas ovat ja ovat aiemminkin esitelleet tätä. Ja täytyy todeta heti alkuun, että heillä on sitten se paras tieto tästä, että esittelen hyvin pintapuolisesti tätä asiaa ja käydään silleen lyhyesti lävitse se, mitä onnettomuuksien ehkäisyn osalta on tähän mennessä saatu tuloksia aikaiseksi. Tässä tosiaan onnettomuuksien ehkäisyn kyvykkyydet. Nyt täytyy muistaa se, että onnettomuuksien ehkäisyn työpaketin osalta Sini ja Tanja, kun ne näitä kyvykkyyksiä tunnisti, niin he kaiken kaikkiaan tunnisti yli 115 kyvykkyyttä. Ja kun näitä sitten yhteisesti käytiin lävitse, niin suurin osa näistä kyvykkyyksistä meni nimenomaan yhteisiin kyvykkyyksiin, että niitä on, löytyy sieltä johtamisesta, viestinnästä ja muista yhteisistä kyvykkyyksistä, ja ne on oikeastaan niin kuin luonut meille tässä työssä ja hankkeessa sen pohjan niistä yhteisistä, kaikkia yhdistävistä kyvykkyyksistä. Mutta sitten tosiaan oli myös näitä onnettomuuksien ehkäisyn spesifejä kyvykkyyksiä, joista ensimmäinen satsi näkyy tässä. Ja nämä on tosiaan nyt kuvattu tässä otsikkotasolla. Jokaisesta tällaisesta kyvykkyydestä on myös olemassa tarkempi kuvaus, eli semmoinen, missä on avattu tarkemmin, mitä sillä kyvykkyydellä tarkoitetaan, mitä se tarkoittaa, että se kyvykkyys on pelastuslaitoksella sitten toteutettuna, ja semmoinen kyvykkyyskortti myös osasta näistä kyvykkyyksistä tehty. Työn laajuuden ja sitten tämän aikataulun takia ihan kaikista kyvykkyyksistä tai suurimmasta osastakaan vielä ei niitä kyvykkyyskortteja ole pystytty toteuttamaan, mutta se on se ajatus, miten tästä sitten työtä esimerkiksi eteenpäin pystytään viemään. Jos otetaan toi kakkospia, missä näkyy sitten lisää näitä kyvykkyyksiä tämän onnettomuuksien ehkäisyn osalta. Ja tosiaan tässä on nyt lueteltuna kaikki ne kyvykkyydet, mitä on
onnettomuuksien ehkäisyssä niin kuin erityisiä onnettomuuksien ehkäisyn kyvykkyyksiä. Sitten tosiaan lisäksi on ne yhteiset. Ja mennään eteenpäin. Ja nykytilan kartoitus tehtiin tosiaan kyselemällä pelastuslaitoksilta. Onnettomuuksien ehkäisyn kyvykkyyksien osalta kyseltiin myös sitten aveilta ja sitten järjestöiltä ja myös sisäministeriöiltä. Ja kaiken kaikkiaan vastauksia saatiin 21 kappaletta, pelastuslaitoksilta 12 ja muilta organisaatioilta 9. Tämä oli ihan älyttömän laaja kysymys, tässä oli monta sataa kysymystä ja tiukka aikataulu, mikä osaltaan vaikuttanut siihen, että hän ei ihan kaikilla ollut resurssia eikä mahdollisuutta vastata. Todella laajasta kyselystä ollut kysymys, joka toteutettiin verkkopuolella. Ja tässä käytiin lävitse myös ne yhteiset kyvykkyydet, mitkä ne on ollut mukana tässä kyselyssä. Mitä sitten tuloksiin tulee, niin kaiken kaikkiaan suurin osa vastauksista oli kohtalaisella tasolla, eli kun oli pelastuslaitokset ja järjestöt ja avit oli arvioinut sitä, että mikä sen yksittäisen kyvykkyyden taso on. Siellä oli muistaakseni luokittelu oli, että on hyvä, kohtalainen, heikko, tai sitten vaihtoehtona, että ei ole sitä kyvykkyyttä tai että ei ole tarvetta sinne kyvykkyydelle. Sillä kysymyksellä, että ei ole tarvetta kyvykkyydelle, niin tarkoitettiin sitä, että ovatko nämä kyvykkyydet nyt sitten todella sellaisia, mitä pelastustoimen toimissa tarvitaan ja onnettomuuksien ehkäisyssä tarvitaan, eli onko tunnistettu oikeat kyvykkyydet, ja ainakin vastausten perusteelta sillä vaikuttaa, sillä vain 1% vastauksista oli, että kyvykkyydelle ei ole tarvetta. Tosiaan suurin osa oli näitä vastauksia kohtalainen taso. Kyvykkyyksien osalta niin vastauksissa oli jonkun verran hajontaa, riippuen siitä, oliko kysymyksessä iso laitos, pelastuslaitos tai pieni pelastuslaitos, ja myös sitten siinä, että oliko vastaaja pelastuslaitos vai muu toimija, avi tai järjestöt. Kaiken kaikkiaan pelastuslaitokset arvioi omaa toimintaansa positiivisemmin kuin sitten taas järjestöt tai niin kuin tätä oikeastaan niin päin, että siis pelastuslaitokset on arvioi tietysti omia kyvykkyyksiään sekä valtakunnallista pelastustoimen kyvykkyyttä, ja sitten taas järjestöt ja avi arvioi ainoastaan valtakunnallista tasoa, ja mikä on valtakunnallinen kyvykkyys siihen kyseiseen ja taso sille kyvylle. Ja tässä näkyy nyt tätä esimerkiksi isommissa pelastuslaitoksissa tämmöinen asioiden käsittely, ilman aiheetonta viivytystä on niin kuin arvioitu olevan hyvällä tasolla, kun sitten pienemmissä laitoksissa enemmän painottuu kohtalaiseen ja osa jopa heikkoja. Valtakunnallisesti se tulos painottuu tuonne kohtalaiseen. Seuraava. Tämä sama valtakunnallisten kyvykkyyksien korostuminen, tai siis isojen pelastuslaitoksien paremmat tulokset korostuu monessa näissä, mitä on arvioitu hyviksi kyvykkyyksiksi ja mitä on arvioitu, tai miten kaiken kaikkiaan kyvykkyyksiä on arvioitu toteutuvan, niin isoilla pelastuslaitoksilla selkeästi on enemmän kyvykkyyttä semmoitteisiin varsinkin haastaviin asioihin, esimerkiksi niin kuin sanotaan kielikysymyksiin ja tämmöisiin, mitkä saattaa vaatia erityisosaamista siellä henkilöstössä. Tietysti kun on laajempi henkilöstö, niin sieltä kyvykkyyttä paremmin löytyy. Tässä on näitä positiiviseksi arvioituja kyvykkyyksiä. Ja nämä on nyt rankattu niin, että ne, joissa on hyvä, on ollut yli 60% ja nostettu tähän kyvykkyyksiksi. Ja tässä näkyy, mitkä on erityisesti täällä korostuu yhteistyökyvykkyydet muun muassa muiden viranomaisten kanssa, että ne on hyvin tunnistettu ja ne näkyy myös tuolla sitten siinä työn aikana, mitä on pelastuslaitosten ja yhteistyöjärjestöjen kanssa
niin turvaverkon kanssa tehty, niin se, että se yhteistyön arvo on, on myös tunnistettu. Otetaan seuraava positiivinen dia. Ja tässä näitä nyt näkyy. Semmoinen ero on ollut sanotaan vaikka valvonnan toimenpiteisiin, että siinä selkeästi avilla on ollut ehkä hiukan maltillisempi näkemys siitä, että mikä se taso on. Eli pelastuslaitokset on arvioinut oman valvonnan toimintakykynsä ja kykynsä niin paremmaksi kuin sitten avi on arvioinut. Mennään sitten vielä negatiivisiin tyyppiin sitten lopuksi. Ja näissä tosiaan nyt sitten korostuu ehkä semmoitteet kansainväliset asiat sekä kielikysymykset ja tämän tyyppiset, mihin sitten ei välttämättä sitä kyvykkyyttä ihan riittävästi kaikilla pelastuslaitoksilla ole ollut, eikä valtakunnallisesti tunnisteta. Samoin ehkä tämmöinen tutkimuksellinen, ennen kaikkea kansainvälinen tutkimus. Toi viranomaisten yhden luukun periaate on tietysti myös semmoinen, jos kaikkein heikoimmaksi. Ja sitten toivotaan se viimeinen dia. Niin tosiaan tässä näkyy vielä lopuksi. Ja tosiaan näistä on sitten loppuraportissa tarkemmin ja Siniltä ja Tanjalta löytyy varmasti näihin kattavampaa analyysiä ja taustoja sitten näin. Tässä lyhyesti onnettomuuksien ehkäisyn osalta ja sitten otetaan puheenvuoro Tommi. Kiitos. Oliko tässä vaiheessa Mikille kysymyksiä onnettomuuksien ehkäisyyn liittyen? Chattiin ei ainakaan tullut kommentteja eikä näy käsiä pystyssä, joten otetaan sitten loppuvaiheessa vaikka yhteinen keskustelu. Tommi, ole hyvä. No niin, kiitos. Eli mä käyn pelastustoiminnan osalta näitä poikkeamia. Ja tosissaan kolmella tasolla pelastustoiminnankin suorituskykyvaatimuksia kuvattiin, oli nämä valtakunnallinen taso ja alueellinen ja sitten se hyvinvointialue tai pelastuslaitostaso. Ja valtakunnallisen tason suorituskykyvaatimuksia, kun on kuvattu, niin ne pohjautuu tavallaan kahta kautta niitä tehtäviä ja niihin tarvittavia tai niihin muodostuneita suorituskykyvaatimuksia sit muodostu, niin on näiden niin kuin lainsäädännön strategioiden, valtakunnallisten strategioiden ja selontekojen ja niin edespäin kautta on tunnistettu tehtäviä. Sitten meillä oli skenaario työskentely, joiden tämmöisten valtakunnallisten pelastustoimen skenaarioiden kautta sitten myös tunnistettiin laaja joukko tehtäviä. Ja kun nämä oli tunnistettu, niin niiden kautta sitten lähdettiin hakemaan niitä, että niihin tehtäviin, että minkälaisia poikkeamia nykytilassa tunnistettu. Tuossa nyt on muutama nosto tässä, että aikataulullisesti mä oikeastaan voisin vaikka tuosta johtamisjärjestelmää, tässä on esimerkkinä nostaa, että mitä siinä, että kun meillä tarvii olla, jotta tämä valtakunnallinen pelastustoiminnan suorituskyky on olemassa, niin meillä täytyy olla niin kuin pelastustoimella yhteneväin perustein mitoitettu johtamisjärjestelmä, joka kykenee johtamaan, tukemaan pelastustoiminnan suorituskykykäyttöön niin eri yhteistyötahojen kanssa niin kaikissa turvallisuustilanteissa. Ja nykyisellähän sitä ei ole, eli nyt meillä on laaja joukko erilaisia suunnitelmia, ohjeita puuttuu esimerkiksi siitä järjestelmästä. Meillä on järjestelmään luomiseen asetus, järjestämislain 5-pykälän mukana asetus osaltaan, joka luo sitä johtokeskus, tilannekeskusjärjestelyjen osalta, mutta laaja joukko muuta tähän johtamisjärjestelmään kuuluvaa kyvykkyyttä puuttuu esimerkiksi tuosta. Mutta nämä on tosissaan kaikki kanssilla loppuraportissa, mä en nyt sit tässä yhteydessä sen enempää, mutta tässä on esimerkkinä niitä, mihin niitä poikkeamia on tunnistettu valtakunnan tasolta. Sitten on alueellisen suorituskyvyn osalta, niin se muodostuu käytännössä
niiden alueiden yhteistoiminnasta, niin kuin nykyisenkin pelastuslain mukaan 44-45 pykälän mukaisista yhteistoiminnassa, eli mitä alue- ja pelastustoimet on tunnistanut sellaisia tarpeita, jota, että riittävä suorituskyky saadaan rakennettua riskeihin, niin se on näitä. Sitten on esimerkiksi tällaisia valtakunnan tason tehtäviin, kun on tunnistettu näiden skenaarioiden kautta, niin siellä tunnistetaan myös niitä, mitkä on se alueen kyky oltava, suorituskyky olemassa tulisi olla. Ja sitten myös sellaisia, itse asiassa menee vähän tähän 44-45 pykälänkin alle, mutta sitten sellaisia, jotka yksinkertaisesti kannattaa toteuttaa, on harvinaisia tehtävätyyppejä, joissa voidaan ajatella, että se suorituskyky, se harvinaisen tehtävän kyvykkyys voidaan tuottaa vähän niin kuin laajemmalle alueelle ja se tehdään yhteistoiminnassa. Ja me tehtiin vuosi sitten tästä kysely pelastuslaitoksille niin tästä alueellisesta tason yhteistoiminnasta ja suorituskyvystä ja kysyttiin muun muassa näitä kysymyksiä, että minkälaista yhteistoimintaa on alueella tehty ja yhteistoimintasopimuksia ja avunantoon sopimuksia. Ja niitähän nyt löytyy tietenkin kaikilta pelastuslaitoksilta löytyy ja vähän saatiin tarkempaa kuvaa, minkä tyyppisiä ne on. Ja sitten alueellisen ja kansallisen tason yhteistoimintaan edellyttäviä riskejä tulee löytyy laajasti erilaisia nostuna, vaikka ydinvoimalat tietysti itsestäänselvyytenä, niin, jotka on alueen pelastustoimen alueella niin kuin riskejä, mutta aiheuttaa myös sitä alueen puolelle tämmöistä alueellista yhteistoimintaa edellyttää ja sitten tietysti valtakunnallista toimintaa. Ja sitten yhteistoiminnan esteistä, jos tuosta vielä nostona, niin ehkä siellä niin kuin semmoinen yksi nosto, joka on eli tämmöinen valtakunnallinen koordinaation puute oli yhtenä siellä, että nämä edellyttää tämmöinen alueellinen ja valtakunnallinen, niin kyllä sitä niin kuin valtakunnallista koordinaatiota tässä saadaan toteutettua. Viimeisenä tuossa nostona vaikka tämä resurssien irrottamismahdollisuus kysyttiin myös, että kuinka paljon resursseja olisi niin kuin tällä hetkellä esimerkiksi irrottaa tämmöiseen alueelliseen tason suorituskykyyn tai valtakunnalliseenkin tehtävään. Ja jos tälleen niin kuin nyrkkisääntönä, niin voi sanoa, että noin pelastusjoukkojen verran pystyy tällä hetkellä pelastuslaitokset irrottamaan välittömästi joidenkin päivien tehtäviä. Sitten kun se tehtävän kesto pitenee, niin sitten tarvii tehdä muita järjestelyjä. Että tämmöinen on se niin kuin karkea arvio siitä. Sitten meillä oli pelastuslaitoksiin osalta, kun me oltiin saatu laadittua nämä, mitä Niki tuossa jo mainitsi, tämä suorituskykyvaatimuksien kuvaukset ja niihin ne kyvykkyydet ja pelastustoiminnan osalta kyvykkyyksiä on ja tehtävää, joihin tätä suorituskykyvaatimusta on kuvattu, niin oli 115 kappaletta ja niihin tehtiin myös tämmöinen ratkaisuesimerkki kuvattu. Ja näitä kysyttiin tämän syksyn aikana sitten pelastuslaitoksilta, että ne teki omaa arvionsa, että miten nämä toteutuu tämmöisellä jaolla, että vaatimus täyttyy osittain tai ei täyty. Ja jos vastasi täyttyy osittain tai ei täyty, niin sitten sen jälkeen tuli vielä vastata, että mistä se mahdollisesti johtuu, ja, eli arvioida puutteen. Ja siellä oli valmiiksi kohtia, muun muassa vaikka suunnitelmien puuttumista tai koulutuksen osaamisen tai kaluston ja niin edespäin. 21 pelastuslaitosta vastasi ja 22. Ja semmoinen karkea jako näistä, että ne, mitkä parhaiten hallitaan, ne on tällaisia pelastustoimintaan perinteisesti kuuluvia tehtäviä kyvykkyyksiä. Eli ne, mitkä meillä on päivittäistehtävänä, niin ne nyt on niin kuin loogisestikin, niin ne on parhaiten hallussa ja niissä ne puutteet on kaikkein vähäisempi. Tästä täytyy nyt muistaa sit se, että tässä kyselyssä on varmasti ollut vaikea arvioida, ei pystykään arvioida, että kuinka se toteutuu sit se valtakunnallinen kyky niin kuin järjestelmänä tuottaa näitä, että jos tällainen tehtävä pystytään pelastuslaitostasolla hoitaa, jos se laajenisi sille, että siinä tarvitaan pelastuslaitosten välistä yhteistyötä tai sitten valtakunnallista, niin se kyky edellyttää ehkä eri tavalla niin kuin ohjeiden ja suunnitelmien yhteen sovittamista ja niin edespäin. Sitähän tässä kyselyssä ei tietenkään voitu arvioida, mutta tämä oli nyt niin kuin pelastuslaitosten oma arvio. Ja sitten heikoimmin hallittuja kyvykkyyksiä tämän kyselyn kautta niin on tällaisia, jotka on palvelutoimintaan liittyviä, esimerkiksi vaikuttavuuden tai toiminnan laadun arviointiin tai sitten vaikka valtakunnan sisäisen avun antamiseen tai vastaanottamiseen. Ne on nyt tällaisia. Tai sitten se toisena niin on tämmöiset harvinaiset tai uudet
uhat tai teknologiat ja sitten tietysti tämmöiset laajat moniviranomaiset ja monimutkaiset tehtävät, niin ne on sitten nousi siellä selkeästi heikoimpien niin kuin suorituskykyjen joukkoon, jossa on niin kuin eniten tehtävää, että saadaan se suorituskyky kohilleen. No sitten meillä on tässä loppuraportissakin jo sitten mainittu näitä esitellään siinä sitten tarkemmin, mutta että jatkotyötä tälle pelastustoiminnan osalta suorituskykyvaatimuksiin osaltakin tarvitaan täydentämistä, viimeistelyä ja sitten toimintamalli tänne suorituskykyvaatimusten määrittelyyn, rakentamiseen, käyttöön, arviointiin, kokonaisuuteen, tämän toimintamallin käyttöönottoon seuraava vaihe. Ja sitten, jotta näitä yleensä voidaan niin suorituskykyjä niin kuin hallita, niin siihen tarvii olla joku järjestelmä saada valtakunnallisesti yhdenmukainen järjestelmä, jotta me tehdään kaikki se yhdenmukaisesti ja sitten me voidaan tavallaan arvioida myös sitä yhdenmukaisesti. Sitten on ohjeet ja suunnitelmia. Me on tunnistettu paljon erilaisia ohjeita suunnitelmia. Tarvitsisi olla niin kuin valtakunnallisesti yhdenmukaisesti laadittuna ja tämmöinen ohjesuunnitelma-arkkitehtuuri täytyisi laatia pelastustoiminnan osalta, jotta me kyettäisiin yhteensovittamaan nämä toiminnat. Ja samalla tietysti sitten niin, että meillä on kustannustehokastakin se, että kun me laaditaan niitä, että me voidaan hyödyntää sitä valtakunnallisesti niitä, että ei tarvitse tehdä kaikkien tavallaan alusta. Pelastustoimen koulutusjärjestelmä koulutusjärjestelmät edellytetään tänne suorituskyvyn rakentamiseen ja niiden kyvykkyyksien sisältämä osaamisen rakentamiseen, yhdenmukaistamiseen, niin kuin merkittävääkin muutosta, että me saadaan se, että rakennettu niin, että meillä joskus tulevaisuudessa on se kyvykkyyksien edellyttämä osaaminen valtakunnallisesti yhdenmukainen. Sitten oli vielä tällaisia tutkimustarpeita tunnistettiin, jota tarvitsisi oikeasti niin kuin tutkimustyötäkin tehdä, eli tähän me ollaan varmasti moni on nähnyt, niin tästä toimintavalmiuden suunnitteluohjeesta on ollut paljon niin kuin mediassakin keskustelua, että miten se saadaan niin, että se perustuisi niin kuin näihin alueen riskien mukaisiin todellisiin tarvittaviin kyvykkyyksiin ja miten ne kyvykkyydet rakennetaan sinne tehtävälle. Että se ei katsota pelkästään sitä yhtä aikaa ja sitä, että se yksikkö on kohteessa, vaan että mitä kyvykkyyttä siinä tarvitaan missäkin ajassa ja mitkä on niitä aikakriittisiä kyvykkyyksiä. Se on yksi osa siitä. Ja sitten toinen, niin toimintaympäristön mukainen resurssitarve kokonaisuutena, siis että minkälaisia materiaalisia henkilöstökalustoresursseja muun muassa tarvitaan, minkälaisessa toimintaympäristö, että se kykenee tuottamaan ne palvelut niin kuin kaikissa turvallisuustilanteissa. Nyt me ollaan arvioitu aika lailla niin kuin tehtäväkohtaisesti, mutta ei sitä, että kun se tulee se päällekkäinen tai sitten taas vielä päällekkäinen, että miten paljon sitä resurssia tarvitsisi olla, jotta se on niin kuin arvioitu edes suunnilleen kohille. Ja sitten materiaalisesta varautumisesta onkin jo hanke käynnissä, että minkälaista materiaalista varautumista tarvitaan. Meillä on nyt niin kuin tämän korona-aikanakin tunnistettu tuo, että jos meillä nyt sattuu isompi keissi, jossa tarvii vaikka kemikaalisuojapuku ja iso kasa, niin meillä ei ole sen jälkeen, meillä on Suomi tyhjä, meillä on ollaan pitkän aikaa niin kuin kyykyssä sen siltä osin. Sitten meillä oli tässä yhteydessä, tämä on meidän toisen työpaketti, on väestönsuojelu työpaketti, on tuotettuna meidän työpaketti 8 ja se väestönsuojelu osalta merkittävä osa väestönsuojelussa tarvittavista kyvykkyyksistä muodostuu jo niin kuin, tavallaan niin kuin normiaikoja, esimerkiksi pelastustoiminnan osalta. Ne on annettu pelastustoiminnan kyvykkyyksien sisällä, jotka toimii myös niissä väestönsuojelutilanteissa, poikkeusoloissa ja samoin sitten niissä yleisissä kyvykkyyksissä, mitä tuossa Niki aikaisemmin kertoin, niin siellä on paljon sellaista, mikä on jo täällä. Mutta sitten on myös näitä väestönsuojelun omia kyvykkyyksiä, jotka on oikeastaan, ja niiden osalta on tehty myös tätä kyselytutkimusta, ja tässä on niitä jonkun nostoja, mitä sieltä poikkeamia on tunnistettu. Esimerkiksi tätä tutkimusta ei ole juurikaan tehty väestönsuojelun osalta, ja resurssien puute, dokumenttien ohjeiden
ohjeiden suunnitelmien puute, muun muassa tuo evakuointiohjeen päivittäminen. Ja resurssit yleensäkin pelastuslaitoksilla on aika vähäiset tähän väestönsuojelun osalta. Siinä on oikeastaan niitä nostoja siitä. Tässä on mun osuus. Kiitos. Kiitos, Tommi. Onko tässä vaiheessa kysymyksiä Nikin ja Tommin osiosta? Chatti on ainakin edelleen hiljainen, joten voidaan varmaankin siirtyä eteenpäin ja keskustellaan sitten tilaisuuden päätteeksi, jos siltä näyttää. Seuraavaksi aiheena meillä onnettomuusmallit ja Esa Kokki, ole hyvä. Minä koitan täältä parhaani mukaan jakaa tämän sun esityksenkin. Kiitoksia. Terveisiä lumisateisesta Kuopiosta. Eli onnettomuusennustemallit. Mennään vaan eteenpäin talvosarjalla. Tämän esityksen sisältö kuvaa lyhyesti tuossa tavoitteet, aineistot ennen noita tuloksia ja lopussa. Puhun vähän jatkotoimenpiteistä ennen tuota yhteenvetoa. Mennään vaan eteenpäin. Eli tavoitteet tällä minun työllä oli kehittää ennustemallia päivittäisille onnettomuuksille. Tuossa Tommi on puhunut noista poikkeuksellista onnettomuuksista, mutta tässä tarkasteltiin päivittäisiä onnettomuuksia. Ja käytännössä tämä konkretisoitu siten, että tässä on laskettu ehdotuksia päivitetyksi riskitason laskentamalliksi. Toinen tavoite oli näiden mallien hyödyntäminen palveluverkostosuunnittelussa. Ja kolmas tavoite oli laskennan automatisointi, eli miten sitä saataisiin valtakunnallisesti yhtenäistettyä ja mahdollisesti automatisoitua. Ja mennään vaan aineistoon. Pelastustoimen onnettomuushistoria-aineistona oli Prontossa niin pitkältä ajalta, kun yhdenmukaista aineistoa saatiin, eli 2008-2020. Sen lisäksi tausta-aineistona oli Tilastokeskukselta saatu, se oli nimetty pelastustoimen ruutuaineistoksi. Siellä oli tietoja vuosilta 2019-2020 ja tuossa on listattu asioita, teemoja, joiden alla näitä tietoja siellä oli. Eli tässä on esimerkiksi siihen entiseen riskimalliin verrattuna niin muutakin tietoa kuin asukasluku ja kerrosalan määrä, mutta palataan noihin varsinaisiin muuttujiin sitten myöhemmin. Muuta toimintaympäristöä kuvaavia muuttujia haettiin sitten vielä lisäksi maastotietokannasta ja Väyläviraston aineistosta. Sitten siellä palveluverkostosuunnittelussa on käytetty näiden selittävien muuttujien ennustamista ja siinä on käytetty maankäytön, asumisen ja liikenteen organisaatioiden ja niiden sopimuksiin liittyviä ennusteaineistoja vuosille 2030 ja 2050. Ja sitten tähän ennustemalliin. Työssä laskettiin erilaisia malleja ja tällä kalvolla on esitetty malleja, joilla sitä riskiluokituksen määrittelyyn käytettävää riskitasoa voitaisiin laskea. Taulukon ensimmäisellä rivillä on vertauslukuna 2010 julkaistu nykyisin tämä riskiluokituksen laskentaan käytettävä malli. Silloin mallilla selitysaste oli vajaa 50%. Tämä laskenta toistettiin 2008-2020 aineistolla ja siinä selitysaste oli hieman alhaisempi kuin tuossa 2010 aineistolla. No sitten tähän rakennuspalojen malliin lisättiin sieltä Tilastokeskuksen aineistosta muuttujia ja sieltä saatiin selitysaste nousemaan jo yli 70%. Tämän rakennuspalojen mallintamisen lisäksi tässä työssä testattiin
riskiluokan määrittävien onnettomuuksien ennustamista. Ja kun tilastokeskuksen aineistoja käytettiin, niin saatiin selitysasteiksi reilu 60%. Ja sitten jos otettiin niin kuin onnettomuushistoriaa kuvaavaa tietoa, eli Prontosta henkilövahinkoja ja tulipalovahinkoja, niin selitysaste nousi 88,5%. Mennään eteenpäin. Tuossa Luhtaniemen Tommi esityksessä puhuttiin näistä alueellisista suorituskykyvaatimuksista, niin tässä tällä ennustemallilla laskettiin sitten Tommin ja Ryhäsen Ollin kanssa ryhmitellyille pelastustoimen tehtäville ennustemalleja. Ja siellä ryhmiteltiin 5 ryhmää: maasto, raideliikenne, rakennettu ympäristö, tieliikenne ja vesistö. Ja katsottiin noilla tilastokeskuksen aineistolla ja maastotietokannan ja väylävirasto aineistolla, että miten näitä tehtäviä saataisiin ennustettua, jos sitä haluttaisiin käyttää tuossa pelastustoiminnan palvelutason suunnittelussa. Ja tuosta selitysaste sarakkeesta nähdään, että tiettyjä onnettomuustyyppejä pystyy ennustamaan hyvin, mutta esimerkiksi maasto tai raideliikenne, niin tämä aineisto ei kovin hyvin ennusta, eli tuo selitysaste on alle 50%. Mennään vaan eteenpäin. Sitten yksi tapa, miten näitä onnettomuusennustemalleja voitaisiin käyttää onnettomuuksien ehkäisytyössä, niin voisi olla se, että tarkasteltaisiin onnettomuustyypeittäin. Ja kolmella seuraavalla kalvolla taitaa olla Pronton onnettomuustyypin mukaisia ennusteita. Ja näillä kolmella kalvolla en sen tarkemmin näihin paneudu, mutta samalla tavalla kuin tuossa äsken, niin nuo tilastokeskuksen aineisto onnistuu selittämään eri tavalla eri onnettomuuksia. Ja esimerkiksi tuo liikenneonnettomuuksien, kun sinne lisätään sieltä maastotietokannasta tieto, että onko riskiruudussa tietä vai ei, niin se lisää mallin selitysastetta huomattavasti. Rullaan vaan, Tomi, nämä onnettomuustyyppikalvot pikkuhiljaa läpi. Oliko siellä vielä yksi viimeisenä? Eli tuommoista reilua 50% selitysasteet on näille onnettomuustyypeille, ja siellä oli räjähdykset ja sortumat, niitä oli niin vähän, niin niille ei saatu laskettua. Sitten esimerkkinä on yksi tapa, miten riskitason laskentaa voitaisiin näillä tiedoilla laskea. Eli nyt jos se käytetään sitä parhaan selitysasteen omaavaa mallia, niin silloin tässä nykyisin käytössä olevaa negatiivista binomimallia mukaillen, niin siellä selittäjinä olisi kerrosala, henkilövahingot ja tulipalovahingot, jotka kuvaa siis tätä onnettomuushistoriaa, niin malli olisi tämän näköinen, ja seuraavalla kaudella on kerrottuna kertoimet. Kertoimien, mitä numeroarvoja näille saatiin. Eli siellä kerrosala on saa positiivisen vaikutuksen ja tulipalovahingot negatiivisen vaikutuksen ja yhdysvaikutuksena kerrosala henkilövahinkojen kanssa ja tulipalovahinkojen kanssa oli merkityksellisiä, tilastollisesti merkityksellisiä selittäjiä. Mennään vaan eteenpäin. Tällä mallilla, kun se laskee sen riskitason, jonka mukaan luokitellaan sitten niihin riskiluokkiin, niin se tuon laskentakaavan mukainen tuloksen jakauma näyttää tältä. Meillä hankkeessa hankkeen aikana on keskusteltu siitä, että onko se 4 riskiluokkaa hyvä, ja yhtenä perusteluna ehdotettiin, että voisi katsoa sitä aineistosta, että onko siellä niin kuin selkeitä rajoja, minkä perusteella voisi tehdä päätöksen, että onko niitä 4 vai
enemmän vai vähemmän. Ja ainakaan itse en tästä kuvasta osaa sanoa, että pitäisikö niitä olla enemmän vai vähemmän. Aika luontevasti tuota vähenee tuo tapausten määrä, kun riskitaso kasvaa. Mennään vaan eteenpäin. No sitten kun tällä mallilla, jos tuota mallia käytettäisiin, niin sillä voi laskea sen, että miten nykyisen toimintavalmiuden suunnitteluohjeen mukaisesti nämä ruudut jakautuisi riskiluokkiin 1-4. Eli tässä taulukossa viimeisessä sarakkeessa on Prontossa toteutuneet 2020, eli viime vuoden aikana, miten noihin ruutuihin on riskiluokan määrittäviä onnettomuuksia osunut. Siellä sarakkeessa on ne lukumäärät. Ja tässä riskiruutujen lukumäärä sarakkeessa on tämän mallin antamat ennusteet. Eli ykkösriskiluokan ruutuja on huomattavasti vähemmän kuin mitä 2020 Prontoon oli osumia tullut. Ja otetaan vielä seuraava kalvo, siinä on lisää vertailua. Nytten ennuste, tämä mallin ennuste, jos sitä verrataan Prontosta havaittuihin toteumiin, niin tässä on 2021 ja 2013-2020 välillä tapahtuneet onnettomuudet. Eli nämä on onnettomuuksia, äsken oli riskiruutuja, niin marraskuun loppuun mennessä ykkösriskiluokan ruutuihin on osunut 18,6% näistä riskiluokan määrittävistä onnettomuuksista. Ja tällä mallilla ennuste on, että niitä olisi 15%. Eli siellä on 3,6% ero, ja tämä ennustaa alle sen toteuman. Vastaavasti tuolla kolmosriskiruudussa, siellä tämä malli ennustaa enemmän onnettomuuksia kuin mitä on marraskuun loppuun mennessä tänä vuonna Pronton mukaan tapahtunut. Kakkosessa ja nelosessa ollaan aika lähellä toteumaa. Mennään vaan eteenpäin. Ostopalveluna on tehty riskitasoennusteen laskentaa vuosille 2030 ja 2050. Tämä on tehty siten, että siinä pilotoidaan Uudenmaan alueella tätä laskentaa. Meillä ei ollut tiedossa eikä hankkeen aikana ollut käytössä muiden alueiden aineistoja tähän laskentaan. Uudellamaalla on käytössä asukasluvun ja rakennusten kerrosala-ennusteet vuosille 2030-2050. Ja tässä ostopalvelussa selvitetään, että miten näillä muilla mainituilla niin sanotulla MAL-alueilla vastaavia aineistoja on käytössä. Eli nämä on 7 suurinta kaupunkikeskusta, niiden alueilla selvitetään, että miten aineisto on käytössä ja miten tämä Uudellamaalla pilotoitava laskenta olisi mahdollista toteuttaa sitten näillä muilla alueilla. Tämän laskennan tulokset ei ole tätä esitystä pitäessä vielä saatavilla. Ne valmistuu tässä joulukuun aikana ja raportoidaan sitten myöhemmin. Mennään vaan laskennan automatisoinnista sen verran, että tässä hankkeen aikana on tehty tiivistä yhteistyötä pelastustoimen tiedolla johtamisen järjestelmäprojektin kanssa. Matti Savolainen johtaa sitä projektia. Sinne ollaan viemässä omasta toiminnasta ja muusta toimintaympäristöstä erilaisia aineistoja, paikkatietoa ja tilastoaineistoa. Ja sinne järjestelmään ollaan kehittämässä työkaluja näiden tietojen hyödyntämiseen. Ja yksi työkalu on tarkoitus tehdä tähän riskitason laskentaan. Ja tämänhetkisen tiedon mukaan ensimmäiset tulokset tämän laskennan kehittämisestä olisi käytössä huhtikuussa 2022, eli
ensi keväällä. Jatkotoimenpiteistä muutama nosto. Nyt tässä mallissa selittävät muuttujat oli historiatietoon pohjautuvia. Tätä on kirjallisuudessa keskusteltu, että miten hyvin siihen voi luottaa. Mutta seuraava kehitysversio voisi olla, että tuon riskiruudukkolaskennan lisäksi myös muita selittäjämuuttujia olisi ennustettuina tietoina. Hankkeen aikana on keskusteltu siitä, että tämä ennustaminen saisi olla aikasidonnaista, paikkasidonnaista. Meillä kaikilla on tiedossa se, että riski esimerkiksi lomakohteissa on erilainen yleisten lomien aikaan kuin normiarkena. Se vaatisi, että nämä käytössä olevat muuttujat olisi kaikki aika- ja paikkasidonnaisesti käytössä. Hankkeen aikana on keskusteltu myös siitä, että pitäisi olla tai olisi hyvä, jos pystyisi ennustamaan henkilökohtaisella tasolla, koska ihmisen toiminta on yleensä onnettomuuden taustalla, niin silloin siinä se pystyttäisiin tekemään, jos meillä olisi aineisto henkilösidonnaisena käytössä. Koskee myös onnettomuusaineisto. Palveluverkostotarkastelu olisi hyvä tehdä. Tässä on keskitytty tuohon pelastustoiminnan palveluihin jatkotoimenpiteinä. Tätä voisi tehdä myös muille palveluille, onnettomuuksien ehkäisylle ja tälle varautumiselle ja väestösuojelulle. Eli tähän lopuksi vielä yhdellä kalvolla muistutuksena, että mitä onnettomuuksien ennustemalli työpaketissa on tehty. Eli on laskettu ennustetta riskiluokan määrittäville onnettomuuksille. Käytännössä, jos tähän riskitason laskentaan päädyttäisiin, niin se poistaisi yhden välivaiheen, eli sen riskiluokan korotuksen tarkastelutarpeen pois. Ja jos tämä automatisoidaan, niin siitä saadaan valtakunnallisesti yhtenäinen tapa se riskitaso laskea. Näillä tiedoilla onnettomuuksien ehkäisytyössä voidaan hyödyntää näitä onnettomuustyyppikohtaisia ennusteita ja palveluverkostosuunnittelussa nimenomaan pelastustoiminnan osalta voidaan hyödyntää niitä tehtävänippukohtaisia ennusteita. Sen sijaan palveluasemaverkostosuunnittelussa niin voidaan hyödyntää tätä riskitasoennustetta 2030-2050. Kiitoksia minun puolesta. Kiitos Esa. Siellä on Soinisen Jarilla käsi pystyssä. Ole hyvä Jari. Kiitoksia. Mahdottoman mielenkiintoisen kristallipallon Esa on kaivellut jostakin ja saanut kokoon. Nyt semmoinen käytännön kysymys, että miten näet tämän asian, että kuinka paljon tarvii pelastustoimessa töitä tehdä, jotta niin kuin, tämän mallin mukaan pystytään jatkossa ennustamaan ja käytännössä siis suorituskykyvaatimuksia asettamaan. Ja sitten taas toisaalta, mitä se tarkoittaa käytännössä onnettomuuksien määrässä tai kustannusmielessä, mistä kulmasta sitä nyt haluaakaan sitten tarkastella. Et mitä kaikkea se merkitsee, kun kyetään paremmin näitä tapahtumia ennustelemaan. Kiitoksia. Toinen kysymys oli suhteellisen haastava. Vastaan ensin siihen ensimmäiseen. Eli nythän tässä vähän tämän hankkeen aikana ehdittiin vähän raapasta sitä, että miten niihin suorituskykyvaatimuksiin tällä onnettomuuksien ennustemallilla pystyttäisiin pureutumaan. Se vaatii vielä työtä. Tällä mallilla en lähtisi niitä
suorituskykyvaatimuksia määrittelemään. Mutta tämä on esimerkki siitä, että se on mahdollista, että niitä ennustetaan myös niiden suorituskykyvaatimusten mukaisesti niitä tehtäviä. Eli näkisin, että se on myös mahdollista sillä tavalla. No sitten tämä toinen kysymys oli niin hankala, että en tiedä, että osaanko siihen edes poliittista vastausta antaa, että miten tälle onnettomuuksien määrälle näiden ennusteiden perusteella, miten niihin pystytään vastaamaan tai miten niiden kehitys tulee. En uskalla siihen tällä tiedolla ottaa kantaa. Kiitos Esa. Näetkö Esa tuon Valtosen Jarin kysymyksen chatista? Kyllä näin. Joo, osaatko antaa? Joo, näin siinä käy, että tuolla mallilla näyttäisi, että riskiluokkaa yksi kuuluvien riskiruutujen määrä olisi pienempi kuin nykyisellä mallilla. Se tuossa loppuraportissa otetaan kantaa siihen, että onko ne rajat. Eli nythän siinä on käytetty ainoastaan niitä riskiluokan nostoon soveltuvia kriteereitä niiden onnettomuuksien määrästä. Ja tuo on esimerkki siitä, että onko ne 10 tehtävää vuodessa, niin onko se sopiva raja sille, että voidaan riskiluokasta 2 nostaa riskiluokkaan 1. Se täytyy tarkastella erikseen. Eli tuo malli, tuo laskenta ei ole niin kuin, toivon, että se ei ole niin kuin se, millä ruvetaan jatkossa laskemaan, vaan se tarkastellaan erikseen. Se oli tuossa esitettynä vain esimerkki. Kiitos Esa. Hei, itselle tuli sellainen mieleen, että tiedätkö, onko koskaan tarkasteltu sitä, että miten vakuutusyhtiöiden dataa pystyttäisiin hyödyntämään, koska siellä on kuitenkin siinä datassa aika paljon sellaisia onnettomuuksia, joihin pelastustoimi ei ole koskaan hälytetty tehtävälle, eikä ne taida noihin tilastokeskuksen tilastoihinkaan millään tapaa päätyä. Tästä on työurani aikana useaan kertaan keskusteltu haasteena. Siinä on nähty se, että sillä puolella ei ole niin kuin ihan yhtenäistä rekisteriä. Monessa yhteydessä on puhuttu siitä, että pitäisi lisätä vakuutusyhtiön tietoja. Sitä pitäisi vähän tarkemmin selvittää, että miten se on hyödynnettävissä. Siellä on tietopuutteita. Esimerkiksi finanssialalla ei ole kaikkien vakuutusyhtiöiden vakuutustiedot tiedossa, mutta se vaatisi omaa tutkimusta ja sitä ymmärtääkseni ei Suomessa ole tehty. Mutta sen paikka varmaankin olisi, kuulostaisi vähän siltä. Joo, sitten siellä oli kättä pystyssä Luhtaniemen Tommi ensin. Joo, kiitos. Mä sanon vaan tuon ääneen. Mä tosissaan unohin mainita, että väestönsuojelun työpaketista vastasi siis Milla Tuominen, erityisasiantuntija, ja hän on tehnyt siitä myös loppuraportin. Ei muuta. Kiitos Tommi. Sitten Teija, ole hyvä. Kiitos. Mulla on tuohon äskeiseen kysymykseen liittyen vaan semmoinen tieto, että toi Spekissä Telarannan Kari on juurikin valmistelemassa tämän tyyppistä tutkimusta vakuutusyhtiön kanssa, jossa yritettäisiin hyödyntää näitä tietoja, joita vakuutusyhtiöt kerää. Mutta on totta, että siellä on tosi mielenkiintoisia juttuja, kun vaan niihin pääsisi käsiksi. Kyllä. Ja Samuli Taira, ole hyvä. Mulla oli tätä vakuutusyhtiöasiaa kanssa, eli näkisin, että heillä vakuutusyhtiöllä olisi suuri kiinnostus pelastustoimen kehittämiseen, jos he vaan ymmärtäisivät, että mitä heidän datalla ja heidän niin kuin varakkuudella olisi mahdollista, että jos heidät saataisiinkin kontaktoitua heidän aineistokäyttöön, niin pystyttäisiin varmasti tutkimaan ja sitä kautta lisätä vaikuttavuutta. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. No niin, hyvät ystävät, Teijalla on vissiin vanha käsi vielä pystyssä. Olettaisin, vai oliko sulla vielä joku kommentti
Ei tainu olla. Suorituskykyhankkeen webinaarit on tulleet päätökseen. Viimeinen tunti saatiin juuri taputeltua. Kiitoksia alustajille, tällä kertaa Tommille, Esalle ja Nikille. Ja kiitos kaikille muillekin suorituskykyhankkeen asiantuntijoille, jotka ovat olleet näiden webinaarisarjojen aikana kertomassa työn etenemisestä. Palopäällystöliiton ja puolesta halutaan kiittää sisäministeriöä. Yhteistyöstä on ollut mukava ja erittäin hyödyllistä olla jakamassa ja mahdollistamassa tämä informaation jakaminen. Teija haluaa vielä lausua jonkun sanan. Joo, mä haluan myös kiittää Palopäällystöliittoa. Te olette olleet kyllä pelastava enkeli näiden webinaarien järjestämisessä meidän hankkeessa, että olette olleet kyllä ihan korvaamaton tuki ja apu. Ja myös haluan kiittää kaikkia, jotka on ollut kuuntelemassa näitä webinaareja. Kiitos teille ja työ jatkuu, eli ensi vuonna taas palataan asiaan. Kiitos. Kiitos. Tähän on varmaan hyvä päättää #yhdessä. Näinhän tämä homma menee. Ei tämä ala muuten kehity. Kiitoksia.